Olette lämpimästi tervetulleita tähän meidän pitkäperjantain musiikki Jumalan palvelukseen. Tänään me saamme kokea kaikilla aisteilla Jeesuksen elämänvaiheita ja Jumalan pelastussuunnitelmaa. Tässä vaiheessa haluan jo esittää lämpimät kiitokset kaikille, jotka ovat nähneet vaivaa tämän upean hetken eteen. Ja erityisesti kiitämme Salla ja Juhaa Pitkästä, jotka ovat olleet aivan kuin isä ja äiti tälle ryhmälle ja tälle esitykselle. Jos olet varustautunut antamaan rakkaudenlahjasi seurakuntamme työhön, niin se onnistuu pois lähtiessä ulko-ovilla tai tuolla sivusalissa korttimaksupäätteellä, mutta tämä tilaisuus on täysin maksuton ja näin ollen vapaa pääsy. Rukoilemme tässä yhdessä ja sen jälkeen me pääsemme seuraamaan Jeesuksen elämän vaiheita. Ja tämän tilaisuuden aikana onkin hyvä pohtia, että mitä tämä koettu tarkoittaa meille vuonna 2022 henkilökohtaisesti. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että saamme olla yhdessä koolla poikasi Jeesuksen nimessä. Kiitämme siitä, että Jeesus oli valmis käymään kärsimystien, että meillä olisi elämä. Kiitos siitä, että Jeesus on ylösnoussut vapahtajamme tänä päivänä. Herra, me siunaamme tämän tilaisuuden, tämän yhteisen hetken. Kiitos siitä, että on ollut ystäviä, jotka ovat halunneet valmistaa tällaisen upean hetken, että me voimme kaikilla aisteilla edes hitusen käsittää siitä, mitä sinä olet rakkaudessasi meille valmistanut ja tehnyt. Siunaa jokaista, joka on tähän ottanut osaa, ja siunaa jokaista, joka on tullut tätä katsomaan tänne paikan päälle tai netin välityksellä. Tämän yhteisen hetkemme jätämme sinun hyviin käsiisi Jeesuksen nimessä. Aamen. Salla, ole hyvä. Tervehdys kaikille. Minä olen tosiaan Salla Pitkänen ja olen johtanut tätä projektia, niin ajattelin tulla sanomaan muutaman sanan tähän alkuun. Tosi kiva nähdä täällä näin paljon ihmisiä läsnä. Ja tervetuloa myös sinne striimin välitykselle kotona tai missä katsottekaan tätä esitystä. Tämä esitys on nyt järjestetään jo 4. kertaa. Tässä oli muutaman vuoden tauko välissä ja nyt sitten 4. kerta tänä vuonna. Joka vuosi on vähän tullut ehkä pieniä muutoksia tai lisäyksiä, ja tänä vuonna meillä on sitten aika lailla melkein kokonaan uusi kokoonpano. Ohjelmalehtisestä näettekin, ketä meitä on täällä mukana, mutta lisäksi myös taustatiimissä on paljon väkeä, jotka ei siellä edes näy.
Tämä on aivan valtavan ihana projekti ollut joka vuosi, niin myös tänä vuonna itselle. Vaikka tämä on pitkä projekti, mutta se on mahtavaa, että me saadaan yhdessä tehdä perheenä tämmöistä. Se on ehkä parasta itselle tässä aina. Ja tässä näkyy hirvittävän monen ihmisen kädenjälki tässä esityksessä. Meillä on todella taitavia henkilöitä mukana paljon. Mitä me halutaan tällä esityksellä viestittää? Varmasti se esitys tuo itsessään jo kaiken tarvittavan esille. Mutta luen Johanneksen evankeliumista tutun kohdan varmasti monelle, luvusta 3, jakeet 16 ja 17. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan sitä tuomitsemaan, vaan pelastamaan sen. Tämän myötä haluan toivottaa teille oikein hyvää esitystä ja nauttikaa. Ai, miten mulla menee? No ihan hyvin tässä menee, ettei mitään ihmeempää. Mutta joo, jutellaan vähän myöhemmin lisää. Moi. Vai että hyvin menee? Ei tosiaan. Kaikki ihan pielessä. Ei mikään onnistu. Ja uutisissa vaan korona ja kaikkea muuta huonoa. Tällaistakin pitää tapahtua. Mä muistan, että mummi joskus kertoi, että Raamatusta löytyy vastaus. Pitäisiköhän kokeilla. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesuksen Kristukseen. Ja sen saavat omakseen kaikki, jotka uskovat. Kaikki ovat samassa asemassa, sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat vailla Jumalan kirkkautta, mutta saavat häneen armostaan lahjaksi vanhurskauden, koska Kristus Jeesus on lunastanut heidät vapaiksi. Hänet Jumala on asettanut sovitusuhriksi ja hänen verensä tuo sovituksen uskossa vastaanotettavaksi. Näin Jumala on osoittanut vanhurskautensa. No enhän mä ymmärtänyt tuosta yhtään mitään.
ei auttanut tuokaan mitään. Mikäs biisi tää oikein on? Missä taivas on, missä Jumala on, kun lauman polkee paikalla? Missä kuningas, joka meidät vapauttaa? Missä taivas on, missä Jumala on, kun lauma polkee paikallaan? Missä kuningas, joka meidät viime vuotta on murehtinut syystä sekä aivan suotta. Jos numeroin voi mitata ahdistusta, 21/21 testi sanon musta. Odotin ihmettä tai neliväärin ilmestystä. Sain traumaoireita, migreenejä ja närästystä. On järjissäni vielä, enkä kuollu ees koronaa, mut hullu on, et hiljaisuus sekoittaa pollan kokonaan. Olin ajatellut, et tämmöstä ei satu mulle, kun on kristitylle annoin elämääni sulle. Musta on tuntunut, et joudun Jumalan selän taa. On odottanut, milloin musta tuntus, että elän taas. Mä oon vihanen ja kiroan kuin merimies, erityisesti itteni, mä haluun olla eri mies. Tarttu kiinni toivosta ja ongelmaani selättää, etten enää vihais tätä lahjaksi saatu elämää. Mä oon kyllästynyt kulisseihin, uskovaisin täydellistä esittäneisi. Mä oon viime vuoden miettinyt, et ootko sä edes olemassa. Jos oot siellä jossain, mä oon tässä sua kohtaamassa. Niinpä, jos sä oot jossain siellä, niin mä oon tässä. Alussa oli sana. Sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan luona. Kaikki on syntynyt hänen kauttaan. Ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisten valo. Valo loistaa pimeydessä, eikä pimeys ole saanut sitä valtaansa. Todellinen valo, joka valaisee jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan. Maailmassa hän oli ja maailma oli hänen kauttaan syntynyt, mutta maailma ei tuntenut häntä. Hän tuli oman maansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me katselimme hänen kirkkauttaan, sellaista kirkkautta kuin ainutsyntyisellä pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Älä pelkää, Maria. Jumala on suonut sinulle armonsa. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan, ja sinä annat hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri, häntä kutsutaan korkeimman pojaksi.
Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa tykösi Mariaa, vaimoasi, sillä se, mikä hänessä on siinyt, on pyhästä hengestä. Ja hän on synnyttävä pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Your baby boy would one day walk on water. Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hands? Did you know that your baby boy has walked where angels dwell? Lapsi kasvoi ja vahvistui ja täyttyi viisaudella, ja Jumalan armo seurasi häntä. Jeesuksen vanhemmat menivät joka vuosi Jerusalemiin pääsiäisjuhlille. Juhlapäivien päätyttyä he lähtivät paluumatkalle, mutta Jeesus jäi vanhempiensa huomaamatta Jerusalemiin. Nämä luulivat hänen olevan matkaseurueessa,
ja kulkivat päivän matkan ennen kuin alkoivat etsiä häntä sukulaisten ja tuttavien joukosta. Kolmen päivän kuluttua he löysivät hänet temppelistä. Hän istui opettajien keskellä, kuunteli heitä ja teki heille kysymyksiä. Kaikki, jotka kuulivat, mitä Jeesus puhui, ihmettelivät hänen ymmärrystään ja hänen antamiaan vastauksia. Silloin Jeesus tuli Galileasta Jordanille Johanneksen kastettavaksi. Johannes esteli ja sanoi, sinäkö tulet minun luokseni? Minunhan pitäisi saada sinulta kaste. Mutta Jeesus vastasi hänelle, älä nyt vastustele, näin meidän on tehtävä, jotta täyttäisimme Jumalan vanhurskaan tahdon. Silloin Johannes suostui hänen pyyntöönsä. Tämä on rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Jeesus kulki joka puolella Galileaa. Hän opetti seudun synagogissa, julisti ilosanomaa Jumalan valtakunnasta ja paransi ihmisten taudit ja vaivat. Jeesus julisti, kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Aterian aikana Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen. Sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa ja antoi sen opetuslapsilleen. Tämä on minun veri. Tämä on liiton veri, joka vuodatetaan kaikkien puolesta.
laulamme viimeisen laulun ja me yhdessä lähdemme pois. Kujat raukeat saattavat meidän ohi muurin ja temppeleiden. Matka on pitkä kuin varjo, valo vaipuu jo muurien taa. Tutun raskas ja ruosteinen portti. Semaneen sinun nimeäs kuiskaan. Sinä rukoilet, että sen maljan jois joku muu. Getsemaneen sinun kipusi kyynistä unta suojassa puun. Kannat työn synkintä taakkaa, kylmään kiveen painat sä pään. Tähän jääkää ja valvokaa vielä, eikä meistä oo siihen. Hetki on tullut. Ihmisen poika annetaan syntisten käsiin.
kansa Jerusalemiin. Nähdä tahtoo miehen kuoloon tuomittoon. Sota miehen tietä raivaa, väki on kotummeksi ja odottaa. Ruoskan jäljet selässään, tappurainen kruunu päätään runtelee, joka askel on tuskaisa, pilkka haudat vaieten, hän kuuntelee. Kulkee via dolorosa, sytön uhri. Pelkää rakkauttansa, hän valitsee.
unissaan, ei noussut aamukaan, kun vapahtaja maailman kaatui. Vuodatti verensä vuoksemme ristillä, kirousten kaikki paino yllään. Saisi iankaikkisen elämän. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan sitä tuomitsemaan, vaan pelastamaan sen. Hän aina kirkastee. Teille on hyödyksi, että minä menen pois. Ellen minä mene, ei puolustaja voi tulla luoksenne. Mutta mentyäni pois, minä lähetän hänet luoksenne. Te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin, ja te olette minun todistajiani. Vitsi, mua oikeesti ahdistaa. Mä en jaksa enää. Missä ei ole enää mitään järkeä. Pitäisikö mua antaa Raamatulle vielä toinen mahdollisuus? Hän on meidät pelastanut.
kutsunut pyhällä kutsullaan. Ei meidän tekojemme perusteella, vaan oman päätöksensä ja armonsa mukaisesti, jonka hän jo ennen aikojen alkua soi meille, antamalla meille Kristuksen Jeesuksen. Ei kukaan muu voi pelastaa kuin hän. Mitään muuta nimeä, joka meidät pelastaisi, ei ole ihmiselle annettu koko taivaan kannen alla. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isään luo muuten kuin minun kauttani. Rakas taivaallinen Isä, anna minulle minun syntini anteeksi ja anna minun kääntyä pois synneistäni. Kiitos Jeesus, että kuolit synteeni tähden ja annat minulle minun synnit anteeksi. Kiitos Isä, että hyväksy minut Jumalan lapseksi ja annat minulle uuden elämän. Otan sinut, Jeesus, vastaan pelastajanani, vapahtajanani ja elämäni Herrana. Johdata minun elämäni tästä eteenpäin niin, että pääsen kerran luoksesi taivaaseen. Kun taivas maata koskettaa, Isä meidän. Kun taivas huutaa kunnias, täytä meidän. Ylistykselläs voimallas, kuulla saamme. Kun taivaan ääni valtamaan. Kun taivas maata koskettaa. Mä löysin susta sen mitä kadotin. Puttuvan palasen, niin kauan vois sano sen. Sä oot enemmän kuin mitä mä näen. Oot enemmän kuin mitä tajun sisällä pään. Siksi tänään ja tänään ja mä tunnen tän tuulen. Sä kutsut, mä kuulen ja mä tulen sun luo. Ja mä tulen sun luo. Koska sä tulit mun luo. Annoit sun kruunusi tulittomuksi maan. Vaan sen takia, että rikotun astian omaks saat. Saat mut omistaa. Mä haluun olla vaan sun. Saanko todistaa? Sä pesit sydämen mun. Enkä mä vaihtais pois päivääkään ilman sua. Jo onne tää kaikki entinen taakse jää. Me ollaan ruumis, sä oot pää. Taivas on tää. Taivas on tää. Pyhä Henki tulee. Sinä olet minun Jumalani. Sinun korkeuttasi laulan. Sinun nimeäsi ylistän, sillä sinä toteutit ihmeellisen suunnitelman, kaukaa harkitun, varman ja luotettavan. Musiikki.
esiin. Kaiken oot luonut, suunnitellut suruutesi. Oh,
armollisekseni. Ja kastakaa heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Lämmin kiitos tästä upeasta hetkestä. Usein me löydämme itsemme samasta tilanteesta tämän nuorukaisen kanssa, joka tässä esityksen alkupuolella pohdiskeli ja kipuili asioita. Se meidän arkinen elämämme kulkee niiden asioiden ympärillä, jotka me voimme haistaa ja maistaa ja kokea ja aistia ja tuntea näillä aisteillamme. Ja me kyselemme, että onko se näkymätön Jumalan todellisuus olemassa. Nyt kun ympärillämme oleva maailma on yhä hauraampi, meidän huutomme on yhä voimakkaampi. Oletko Jumala siellä? Kuuletko minua? Ja kyllähän on. Niin kuin saimme nähdä, Jeesus oli tämän nuorukaisen vierellä. Hän lähestyy meitä hellävaroen. Ja haluaa olla suhteessa meidän kanssamme. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi elämä. Hänen puoleltaan kaikki on selvää ja valmista. Jos haluat tänään tarttua tuohon naulan lävistämään käteen, iankaikkiseen käteen, niin mielellään keskustelemme kanssasi ja julistamme sinulle syntesi anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halutessasi voit jäädä tuonne sivusaliin tilaisuuden jälkeen, niin tulemme sinun kanssasi keskustelemaan ja rukoilemme kanssasi. Jeesus itse sanoi, että joka hänen luokseen tulee, sitä hän ei heitä pois. Lausumme yhdessä Herran siunauksen. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Tämä tilaisuus päättyy upeaan lauluun Ristinmuotoinen rakkaus. Sen myötä olkaa siunattuja. Saatte laulaa mukaan. Hiljaa kulkien, poika ihmisen, vaihtoi kruununsa häpeän heikkouteen. Läpi haavojen henkäys viimeinen. Kaikki toivo hautaan laskettiin.
Aamen.